Noin. Okei. Terhi Kokkonen, hyvää ruisrokkia 2011. Kiitos, samoin. Mikä on tällä hetkellä fiilis? No, hikinen ja hyvä. Käytiin tekemässä tsekki tossa ja lavalla oli mukavan varjoisaa ja viileä verrattuna tähän telkkaan. Millaista keikkaa odotat tuossa 4:30 aikaa, kun aloitat? No, yleensä ruisrokissa on ollut aina hyviä keikkoja, että tavallaan on niin kuin kaikki niin kuin mitä on aikaisemmin tapahtunut, niin osoittaisi, että olisi tulossa taas hyvä keikka, mutta saa nähdä. Teillä jää tänä vuonna toi ruisrokki aika lyhyeksi, poistatte sitten pikavauhtia Lohjalle. Kyllä. Me lähdetään suoraan, meillä on Lohjalla keikka tällä hetkellä. Onko haikea jättää nyt sitten ruisrock näin lyhyeksi? Yleensä te olette kuitenkin viihtyneet hiukan kauemmin. Niin, tavallaan. Että kyllähän täällä nyt joku sen bändin olisi voinut katsoa. Tosin ehkä huomenna olisi ollut sellaiset bändit, mitä mä olisin eniten halunnut nähdä. Mitkä jää nyt sen takia sitten väliin? Että no en mä tiedä, koko huominen päivä on musta ihan loistavaa. Että olisi ollut huomenna hauska hengata täällä muutenkin. Tällä kertaa. No mutta ehkä ensi vuonna sitten uudelleen. Joo. Mitenkäs toi loppukesä nyt sitten menee? Meillä on nyt hetkinen, vielä pari keikkaa ja sitten on taas elokuussa loma SM:ltä ja sitten syksyllä mennään taas keikkoja SM-keikassa, että lomaille. Ei muuta kuin oikein hyvä ruisrokkia ja kesän jatkoa. Kiitoksia, kiitoksia samoin.